Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sarjat ja veljet. Ja hyvää joulua niille, jotka kuuntelee tää jouluna. Ja joulua hyvä viettää joka päivä adventtia Jeesuksen tulemusta. Ja muistellaan niitä ihmeellisiä asioita, jotka alkoivat tapahtumaan. Ja me odotamme sitten toista adventtia, kun ne täyttyy sitten kaikki, mitkä on kirjoitettu. Ja mulla on tämmöinen aihe kuin Itämaan tietäjien salaisuus, jossa avaan vähän noita mysteerimiehiä, jotka saivat ensimmäisen etsikkoajan ja ensimmäisenä vieraana ihmisinä kohtasivat Jeesuksen Kristuksen. Lähdetään Matteuksen evankeliumin toista luvusta liikkeelle ja käymme sitten tuolla Danielin kirjassakin vähän mutkaa siinä, mutta Matteuksen evankeliumin toinen luku. Se alkaa tällä lailla täältä ihan alusta. Matteus avaa näitä tilanteita meille, mikä tapahtui tässä. Luetaanpas siitä alusta. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä, kuningas Herodeksen aikana, näitähän on tullut käyttöön, näihin on todellisia historiallisia hetkiä, ajankohtia, tullaan tuohon jonkun ajan päästä, mikä mahtoi olla se vuosi. Niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin, ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Aamen. Näin aloitetaan tämä sana ja sehän tuli koko Jerusalem täällä ihan paniikkiin ja ylipapit meni hämmennykseen, Herodes meni hämmennyksiin. Tuli Itämaan tietäjä. Nämä ei ollut mitään rääsypukuisia kerjäläisiä jonkun yhden kyttyräkamelin tai dromedaari selässä, vaan nämä oli hyvin arvovaltaisia naapurivaltakunnan edustajia. Parttian imperiumi, joka haastoi Roomaa ja kävi monta sotaa vielä 100 vuotta eteenpäin näistä tapahtumista. Ne oli peliättäviä haamoja. Herodes oli vähän hämillään, kun tämmöisiä naapurin isoja pamppuja tuli nyt täällä käymään. Kuinka he juuri löysivät Jeesuksen? Ketä he olivat? Ja mikä tämä tähtijuttu? Ja miksi nämä? Miksei läntisen maan tyhmiä, kun Itämaan viisaita? Että mikä tässä, miksi nämä henkilöt? Niin tähän lähdetään tänä päivänä tutkimaan, että minkälaisia ihmisiä Jumala rupia ennen pitkään johdattaa Jeesuksen tykö. Ja näitähän kutsutaan tietäjiksi sitten. Ja alkutekstissä on sana magoi, monikossa maagi tai yksikössä magus, josta me saamme sanan magia tai maaginen. Se tulee tästä. Nämä olivat taikureita, velhoja. Nämä osasivat vähän tieteen juttuja sekoittaa. Ja näillä oli myös okkultistisia taipumuksia sitten näillä. Ja kuinka tämmöiset noidat voi sitten löytää Jeesukseen? Kuinka se on mahdollista? Mitenkä tämmöiset löysivät ja kuinka ensimmäisenä tämmöisiä johdettiin ja mitä siihenkin kätkeytyy. Niin tästä on syytä sitten tutkia. Ja nämähän olivat taustaltaan tämmöistä uskoa edustavoja kuin zarathustralaisuus. Outo nimi meille. Ja tätä edusti sitten yksi tunnettuja niin kuin kirkkohistoria henkilöitä, Augustino. Hän ennen uskoon tuloa oli zarathustralainen. Minkälainen oli tuo uskonto, joka heillä oli taustalla, joka vähän niin kuin vaikutti siihen, että he lähtivät Jeesusta etsimään? Sehän ei ollut luonnollisesti pelastava uskonto, niin kuin judaismi, mikä tänä päivänä on pelastava uskonto, vaan Jeesus Kristus on pelastava usko, kiitos Jumalalle. Minkälainen oli tämä vaikutus sitten tämmöisellä zarathustralaisuudella Persiassa, joka oli siellä syntynyt noin 500-600 vuotta ennen Jeesusta? No, tämä zarathustralaisuus on aika erikoinen. Sillä on valtavia yhtymäkohtia juutalaisuuteen. Ensinnäkin, se on monoteistinen uskonto. Siellä on vain yksi Jumala. Se ei ole monijumalainen, niin kuin pakana uskonnot monet on. Siellä kutsutaan Jumalaa nimellä Ahura Mazda. Se tarkoittaa viisauden Herra. Heillä on viisauden Herran niminen Jumala. Ja sitten heillä oli myös semmoinen paha niin kuin Jumala tai pahan tekijä, vähän niin kuin meillä saatana, ja sitä kutsuttiin ahrimaksi. Siellä oli tämä Ahura Mazda, niin kuin se hyvä Jumala, sitten yksi ainoa tosi Jumala ja sen vastustaja, Ahira
tämä Ahriman paha. Ja se on niin kuin kaiken, sitä tämä Ahrimania kutsutaan kaiken ruin isäksi, ja rui tarkoittaa valhetta. Eli kaiken valheen isä oli tämmöinen Ahriman, ja sitten oli tämä Ahutsa Masta siinä. Ja lopuksi heidän eskatologiassaan tämä paha tullaan tuhoamaan, Ahriman, ja se poistetaan. Heillä on myös Jumalan henki, jota he kutsuu nimellä Spenta Mainu. Se merkitsee suomeksi pyhä henki. Se on aika erikoinen, että Jumala on yksi jumalainen ja siinä on vielä tämmöinen pyhä henki. Ja sitten se kutsuttiin myös tätä Jumalan henkeä nimellä Astna Vanista, joka merkitsee pyhä totuus. Siellä vaan niin kuin tuntuu, että jos me ajatellaan yksi asia, joka sieltä puuttuu, niin oli juuri se, mitä itämaantieteet lähtivät etsimään. Jumalan poika. Heillä oli tosi Jumala, yksi Jumala, viisauden Herra, siellä oli paha, joka lopulta hävitetään kaiken valheen isä. Sitten sillä Jumalalla oli vielä Jumalan henki, joka oli niin kuin totuuden henki, pyhä henki tai niin kuin pyhä totuus siinä. Ja tämä on niin hämmästyttävä tämä yhtymäkohta, että liberaaliteologit sanovat, että kristityt keksivät saatanan ja niin kuin jumalakäsitykset, niin pöllivät näiltä saratustralaisilta. Minä uskon, että tilanne on päinvastoin. Nämä saratustralaiset saivat jostakin vaikutteita niin, että he omaksuivat tämmöiset käsitykset. Ja mä avaan tästä henkilöstä, mistä ne todennäköisesti saivat näitä vaikutteita, nimittäin Danielilta. Luetaanpa Danielin kirjasta, me päästään näihin Itämaan tietäjiin. Siellä nimittäin tämä sama sana, muistatteko kun äsken sanoi magoi, magus, se joka on oikeasti siellä se alakuteksti sana kreikassa, niin kreikankielinen Raamattu käyttää Danielissa samaa magus-sanaa. Ja itse asiassa se Danielin kirjassa esiintyy lukuisia kertoja. Esimerkiksi 5. luvussa Danielin kirjaa. Siellä on Belsassarin pidot menossa. Siellä on huonot päättäjät, jotka on päättänyt lähteä tämmöiseen oikein syvälliseen pimeyden tekoihin, ottaa Jumalan astia käyttöön. Ja niissä ruvetaan saastaa levittää, niin kuin meidänkin päivänä kirkkojen kautta levitetään saastaa sitten, ja Jumalan astiota jälleen otetaan käyttöön, väärään käyttöön. Niin täältä kaiken keskellä, kun tuomio alkoi tulemaan tänne, niin täältä Daniel nousee esille. Ja minäpä luen täältä 5. luvusta. Täällä on kuninkaan äiti sitten puhumassa. Daniel 5:10. Kuninkaan äiti tuli kuninkaan ja hänen ylimystensä puheen tähden pitohuoneeseen. Kuninkaan äiti lausui ja sanoi, eläköön kuningas iankaikkisesti, älköön sinun ajatuksesi, peljättäkö sinua, älköönkä kasvosi, kalvetko. Mä olin joutunut kauhun valtaan, kun sormi oli kirjoittanut teksti seinälle, joten kukaan saanut selittää. Sinun valtakunnassasi on mies, jossa on pyhien jumalien henki, jolla sinun isäsi päivinä havaitti oleva valistus ja ymmärrys ynnä viisaus, samankaltainen kuin jumalien. Huomaan näillä näitä omia pakana käsityksiä, mutta ne huomasi Danielissa jotakin erikoista. Hänet asetti isäsi kuningas Nebukadnessar tietäjien, noitien, kaldealaisten ja tähtien selittäjien päämieheksi, sinun isäsi kuningas. Sen tähden, että erinomainen henki ja tieto ynnä myös taito selittää unia, arvata arvoituksia ja ratkaista ongelmia havaittiin juuri hänessä Danielissa, jolle kuningas oli antanut nimen Belshazzar. Kutsuttakoon nyt Daniel, niin hän ilmoittaa selityksen. Historioitsijat, liberaaliteologit selittää, että ei ole Danielia koskaan ollut olemassakaan. Siihen ei löydetty historiasta viitteitä. Minä avaan nyt isosti minun näkemyksen, jossa minä lähden avaamaan, kuinka hyvin tunnettu henkilö oli Daniel Persiassa. Huomaa tämä Daniel, minkälaiseen tehtävään hänet laitettiin. Hänet laitettiin johtamaan kaikkia noitia, tietäjiä, kaldealaisia, tähtien selittäjiä niiden päämieheksi. Arvaappaako, kun meikäläinen laitettaisiin kuule pääministeriksi, niin minkä kirja avaisi? Minä lukin Raamattua, eikö niinkin? No arvaa Daniel, jolla oli kans Jumalan sana ja luki Jeremian kirjaa. Arvaa, mitä hän varmaan alkoi tekemään. Hän alkoi opettaa näille tietäjille, että se on ihan hyvä, että te olette kiinnostunut Jumalista, mutta antakaapa, kun minä avaan teille vähän, että kuka se Jumala todella on. Ja tässä tämä tietäjä-sana, jonka luit, on ihan sama kuin oli Uuden testamentin magus-sana. Täältä ne lähtivät.
Täältä ne lähtivät Persiasta. Ja se on erikoinen. Heidän johtajansa, mikä maallinen historia toteaa sitten näiden tietäjiä, noittien ja muiden, ja tähtien selittäjiltä, astrologit ja nämä, jotka mainitaan Danielin kirjassa 8 kertaa, niin tämä Zarathustralaisuus, josta nämä oli nämä tietäjät tulleet, niin joka oli syntynyt tämä uskonto 600 vuotta ennen Kristusta, niin sen johtajan nimi oli Zarathustra. Vaikea nimi vähän, mutta Zarathustra. Se oli johtaja. Se syntyi vuonna 623. Daniel syntyi noin 620, samaa aikaa. Minäpä vähän vertaan näitä kahta miestä. Voiko olla niin, että tämä Zarathustra on sama kuin joka oli Beltsassar, nimeä kantava Daniel Babyloniassa, koska oli samassa paikassa samaan aikaan. Heidän yhtymäkohtia oli muita. Kumpikin oli hengellisiä johtajia. Daniel oli hengellinen johtaja. Zarathustra oli hengellinen johtaja. Daniel Elia vaikutti Persiassa. Zarathustra Elia vaikutti Persiassa. Daniel oli profeetta. Zarathustra oli profeetta. Daniel opetettiin nuoresta pitäen teologiana, pappeuteen. Zarathustra oli opiskellut papiksi lapsesta asti. Daniel oli paimentolaista kansaa. Juutalaisia. Zarathustra lauloi poikkeuksellisesti paimentolaisia lauluja. Daniel sai nimen Beltsassar. Ja se on vielä käännettynä niin paremmin, se on meillä vielä pitää lukea Beltsastar. Niin tällä toinen nimi on taas Zarathustra tai Zoroaster. Lausutaan kummakin samantyyppisesti. No miten nämä nimet voi muuttua? No esimerkiksi Englannin kuningas George. Sitä kutsutaan meillä nimellä Yrjö. Tai te olette kuullut, kun minä olen maininnut, minä en käytä sanaa King James, minä käytän kuningas Jaakko. Ne nimet on samankaltaisia hämmällystä tällä tavalla. Danielia opetettiin näkyjen kautta, eikö niinkin, minä olen lukenut Danielin kirjaa. Zarathustra sai myös opetusta näkyjen kautta. Vielä jatkuu. Daniel kieltäytyi syömästä Babylonian ruokia, eikö niinkin, kun luetaan tätä ensimmäistä toista luvusta. Zarathustra opetti myös ruokasääntöjä, totesi joku eläimet niin pahoiksi ja toiset hyviksi, noita tulee syödä ja näitä ei. Silläkin oli ruokasäännöt, eikö erikoinen? Eli samaan aikaan kuin Daniel samassa paikassa oli erittäin suuri merkittävä profeetta. Danielista ei taas kukaan historioitsija tiedä yhtään mitään. Mukamassa. Ja Daniel toi uuden uskon tänne Persiaan, eikö niinkin? Hänestä tuli pääministeri ja siellä se kuningaskin lausui, että kaikkien pitää kunnioittaa Danielin Jumalaa. Danielille annettiin aika isot valtuudet ruveta pitämään raamattukoulua siellä. No, Zarathustrasta sanotaan, että hän toi myös uuden uskonnon Persiaan, tämä yksi jumalaisen uskonnon, jossa oli pyhä henki, jossa oli myös paha persona, joka lopulta hävitettiin. Daniel kutsui epäjumalaksi kaikkia niitä vanhoja jumalia, näitä muita jumalia. Daniel kutsui niitä epäjumaliksi, niin kuin voidaan lukea täältä tekstistä. Zarathustra opetti, että ne on kaikki demoneita, näiden alueelliset vanhat jumalat. No muita yhtymäkohtia. Daniel oli vierasperäinen, eikö niinkin? Hän ei ollut syntyjä täältä, hän oli tullut juutalaisuudesta. Zarathustrasta kanssa sanotaan, että hän oli vierasperäinen muukalainen. Ja Daniel toi monoteismin Persia, Zarathustra toi monoteismin, eli yhden Jumalan palvelemisen eteen tänne. Ja juutalaisuus mainittiin 7 arkkienkeliä. Siellä on juutalaisessa perimätiedossa. Mehän nimeltä tiedämme Mikael ja Gabriel, mutta juutalaisuus mainittiin. Edelleenkin voitte lukea juutalaisesta lähteestä. Myös Zarathustra puhuu Jumalan 7 lähettiläästä. Muista huomaa, että lähettiläs on yhtä kuin enkeli Suomessa, angelos. Ja kutsuu näitä nimellä Ameshaspenta, pyhä kuolematon. Jumalalla on 7 erityistä pyhää kuolematonta. Juutalaisilla taas uskoo, että Jumalalla on erityistä 7 enkeliä. Huomaatteko, kuinka limittäin nämä menee nämä 2 asiaa. Jos lähdemme siitä sitten liikkeelle, että Daniel olisi tämä Zarathustra ja sillä olisi vaikutus täällä ollut sitten, niin mistä se kuitenkin sitten löytyy tämä selitys siihen, että nämä maagit, jotka tulivat Jeesuksen tykö ensimmäisenä, ne oli hoksanneet se asian tarkasti, milloin Messias oli tulossa, ennen kuin koko Jerusalem ja muu joukko.
Ja Danielistakin sanotaan, että hän oli hyvin otollinen mies ja hyvin ymmärtänyt, oppinut, niin eikö hän olisi sitten oppilaiteksi opettanut, niin mistäköhän mahtui Daniel ja nämä niin kuin ymmärtää sitten siis nämä Itämaan tieteet näistä tähdistä. Että ne näki tähden ja ymmärsi, että se kuvaa Jeesusta, että tuskin sinä luki sinä tähden kyljessä, että tämä on Jeesus tai että tämä on Messias. Vaan siinä oli jotain erikoista. Niin minäkin tiedän, kun mä oon niin kuin raamatuopettaja, niin multa monelti tulee joku kysymään, joka on joltakin taustalta, että jos vaikka tulee joku lääkäri esimerkiksi multa kysymään, niin tulee kysyä, että opettaako raamatu mitään lääketieteestä? No mitä jos luulet, jos on tämmöisiä tähtien selittäjä, joka on astronomeja tai sitten jopa okkultistia astrologeja, no eri asia. Astronomia tarkoittaa tähtien nimiä, mistä astrologia tähtiestä lukemista tai tietämistä, niin ne varmaan kysyy Danielilta, että hei Daniel, opettaja, kertooko Raamattu mitään tähtitieteestä? No Danielille muistui mieleen varmasti profeettia, joka kertoo tähdestä. Luetaanpa neljännestä Mooseksen kirjasta, joka mä ajattelin, että Daniel on varmaan lukenut ja opettanut noille miehille, jotka sitten tulivat ensimmäisenä Jeesusta katsomaan vieraana. Neljäs Mooses. Ja sieltä 24 luku, eli Raamatun alkupään neljäs kirja ja sieltä luku 24 ja jakeesta 15. Ja hän puhkesi lausumaan ja sanoi, täällä on Bileami, joka profeettoi. Ja näin puhuu Bileam Beorin poika, näin puhuu mies, jonka silmä on avattu. Näin puhuu hän, joka kuulee Jumalan puheen ja saa tietonsa korkeimmalta, joka näkee kaikkivaltiaan näkyjä, joka lankeaa loveen ja jonka silmät avataan. Minä näen hänet, en kuitenkaan nyt minä katsele häntä, en kuitenkaan läheltä. Tähti nousee Jaakobista ja valtikka kohoaa Israelista, siis tähti on nousemassa täällä. Se ruhjoo Moabilta ohimot ja päälain kaikilta Seetin pojista ja Eedomista tulee alusmaa, se eriutuu vihollista omaksi, mutta Israel tekee päkeviä tekoja. Ja Jaakobista tulee valtias, hän hävittää kaupungeista niihin pelastuneet. Ja tarkoittaa noista pahoista kaupungeista. Siis tulee tämmöinen valtias nousemaan, tähti tulee nousemaan, valtikka tulee, jolla on valta, tulee nousemaan Juudan sukukunnasta, Jaakobista. Ja näinhän tapahtui, Jeesus Kristus tuli ja siihen liittyi. Tämä tähti varmastikin luki tästä ja ne sai tästä ymmärryksen, että erikoinen tähti olisi tulossa. Me kohta avataan siinä yksi suomalainen kristitty tähtitieteilijä, joka mä uskon löytänyt selityksen tuolle tähdelle sitten. Mutta se on erikoinen, että ajatella tämäkin, niin kuin nuo Itämaan tietäjät. Eihän sarathustralaisuus pelasta ketään. Vaikka siinä on samankaltaisia asioita ja ne on sillä niin kuin lähellä, niin kuin joku muslimi, onhan se lähempänä kristittyä kuin ateisti. Moni muslimit tulee tänä päivänä pelastukseen. Paljon enemmän muslimeja pelastuu kuin kommunisteja tänä päivänä. Tai ateisteja tai nimikristittyjä, katolilaisia. Valtava määrä tulee muslimeja usko. Persiassakin on valtava herätys menossa, josta me nyt puhumme, jossa Daniel oli. Niin tämä on erikoinen, että tämä Bileami kuitenkin itse oli eksyttäjä, ja oli Raamatussa oikein niin varoittava esimerkki, mutta siltihän profeetoi oikein. Se on sama asia, kun puhutaan tämän päivän tämmöistä okkulteista ja astrologeista, niin ne saattaa lukea täältä tekstiä ja selittää, että katon nyt, Peorin pojallakin silmä avattiin, mullakin on kolmas silmä avautunut, ja mä oon päässyt nyt tämmöiseen uushenkisten virtauksiin, ja minä oon saanut nähdä nyt, että mulla ei ole enkelit ilmestyneet ja kaikkia tämmöistä. Niin ne saattaa osittain tietää oikeinkin. Niin kuin Bileamikin, Jumala väänti sen puhumaan oikein, vaikka se oli väärä profeetta ja se eks. Jumala laittoi sille sanat suun, niin kuin me luemme tässä asiayhteydessä tuossa. Ja minusta eräs veli, joka tuli uskoon ja se oli sitä ennen ennustajilla käynyt ja se oli tietoa hakenut sitä tämmöistä okkulisesta lähteestä, niin se tietäjä nainen, johon hän oli yhteydessä, niin kun hän tuli uskoon, niin kertoi, että sinä olet Kristuksen palve. Hän sanoi tällä, että sinä olet Kristuksen palvelija tälle miehelle, joka oli ennustajalle soittanut. Huomaako, kuin ne osaa myötäkarvaa silittää. Ei ollenkaan lähtenyt nuhtelemaan siinä vaiheessa, koska hän halusi pitää koukku sisällä. No, veli tuli väkevästi uskoon ja katkaisi sen yhteyden siihen sitten ja teki pesäeron, kiitos Jumalalle. Tämmöiset ennustajat ja väärät tietäjät sitten, ne on siitä vaarallisia, että koska ne luulee tietävänsä. Jos se on paljon parempi sanoa, että minä en tiedä huomista, kuin että sä profeetoit väärin huomissa.
Ja nämä eksyttäjät, joita aina tulee, niin ne on aina tuntevinaan totuuden. Ne on aina hyvinkin varmoja, voi olla jostakin Raamatusta. Ja tietenkin kun maailma ihminen ylpeydessä ja voi myöntää sitä, että hän ei tiedä vaikka Raamatusta yhtään mitään, vaikka luulee tietävänsä. Mennään tuohon tähteen ja luetaanpa vielä Matteuksen evankeliumista siinä. Mitä siitä sanottiinkaan? Minä luin kyllä tuon, mutta luetaan vielä tuo toinen jäi uudestaan. Matteus 2 ja 2. Tämä on mitä nämä sanoo nämä Itämaan tietäjät tässä. Ne ei montaa lausetta tässä puhukaan, mutta tämän ne sanoo. Missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Kantaa semmoisen ajatuksen, että niillä saattoi olla kaukoputki, että ne tarkkasi sinne taivaalle. Ne näki. Ei ollut niin kuin vaan teoria, vaan näki. Joku siellä erikoinen ilmiö oli siellä taivaalla. Ja Suomessa tämmöinen teologian lisensiaattiko Risto Heikkilä, jolla on omaa tähtitornia harrastanut tähditiedettä yli 30 vuotta, antaa selityksen, mikä mahdollisesti oli tuo tähti. Hän kertoo näin. Jupiterin ja Venuksen sulautuminen ainutlaatuisella tavalla yhdeksi tähdeksi kesäkuussa vuonna 2 ennen Kristusta, siis miinus 2, 2 EKR. 10 kuukautta, 10 kuukautta niiden aamun noususta sai tietäjät varmistumaan kuninkaan syntymästä. Eli 2 vuotta ennen Kristusta taivaalla tapahtui semmoinen tähtitieteellinen ilmiö siinä, jossa on tämmöinen niin kuin sanotaan kolmoiskonjunktio. Eli meillä 3 asiaa menee päällekkäin. Jupiter, Venus ja Regulus. Jupiterihan taivaalla niin kuin kutsutaan suureksi kuningasplaneetaksi ja sitten taas Regulus on kuninkaan tähti ja Venus kuvaa naista. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää. Se on niin kuin se ajatus, että on niin kuin äiti ja näin, niin siitä. Tämä on yksi semmoinen yleinen selitys tuossa tähden ilmestymiselle. Ja tässähän Matteus sanoo sitten jakeesta 7 vielä. Herodes rupeaa sitten kiinnostuu kanssa, että kuinkahan tuo mahto olla. Jakeessa 7. Tässä oli nimittäin niin iso maailmanhistorian tapahtuma, että se taivaaltakin löydettiin sitä merkit siihen. Niin silloin Herodes kutsui salaa tietäjät tykönsä ja tutkiskeli heiltä tarkoin, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Ja tämä ilmestyä sana on faino-sana, josta me saamme myös fosforin nimen. Eli siellä on niinku syttynyt, valaistunut, palaa, loistaa. Mikä siinä on sitten erikoista, jos taivaalla päällekkäin Jupiter, Venus ja Regulus? Se on niinku tavallista paljon, paljon kirkkaampi tähti. Se on niinku tosi vahvasti loistaa siinä sitten taivaalla. Ja Jobihan meille opettaa, käydään hieman tähtitiedettäkin nyt tässä sitten. Siellä on nimittäin yksi semmoinen koukero, jonka mä haluan avata ystävät teille, kun mentiin tähän alueelle. Niin Jobi opettaa tästä 38 luvussa. Vanhan testamentin kirja ja nämä on hyvin vanhoja asioita ja näitä on tutkittu ja mietitty pitkiä aikoja. Niin luetaanpa sieltä. Job 38 ja sieltä jäi 31. Täällä on erikoisia asioita mainita. Taidatko solmia otavan siteet tahi irroittaa kahleista kalevan miekan? Tämä Jumala ilmoittaa näin. Tämä Jumala puhuu Jobille. Voitko tuoda esiin eläinradan tähdet? Mikä tämä eläinrata on, kun mennään kohta siihen? Tähdet aikanansa ja johdattaa seulaset lapsinensa. Tunnetko taivaan lait? Tahi sinäkö säädät, miten se maata vallitsee? Isoja kysymyksiä Jobille siinä ja siellä mainitaan sitten näitä taivaan kappaleita, niin kuin Oteavaa ja Kalevan miekkaa ja näitä. Niin siinä on eläinrata. Kuningas Jaakon käännöksessä hebrealaisessa alkutekstissä siinä on Matsarot, tuo eläinrata. Ja se tarkoittaa ihan samaa kuin meillä nämä eläinradan merkit, joita sitten astrologit kääntelevät ja vääntelevät ja ennustelevat sitten niistä humpuukia. Mutta ne on todellisia merkkejä, niin kuin siellä on jousimies ja siellä on näitä skorpionia ja tämmöisiä. Niin nämä tähtimerkit taivaalla, Jumalan sana mainittee ne.
ne ja nähän niin yleisestikin, mitä meillä nämä tähdet, aurinko, kuu, niin mitä varten Jumala ne laitto? Niin sana sanoo, että osoittamaan meille aikoja, päiviä, vuosia. Niistä pystytään, niin kuin, mistä tietää, että vuorokausi vaihtuu? No, auringosta se nousee ja laskee, jo niinkin. Sen huomaa siitä. Mistä tietää, että kuukausi on mennyt? No, kuu on mennyt sen kierroksensa. Ja niin edelleen näistä huomaa. Mutta myös tähdissä mainittiin, että niissä on myös samanlainen elementti. Tähtien avulla ennen ihmiset navigoivat sitten. Se oli yleinen tapa merimiehillä kulkea sitten. Niin niillä oli sekstantit, joilla ne mittasivat tähdistä katselivat yöllä sitten ne asennonsa auringosta ja kuusta sijaintinsa. Ne mainitaan siinä. Juutalainen kalenteri on sillä lailla erilainen, että se alkaa syksyllä siinä. Niin juutalaisessa kalenterissa ensimmäinen näistä, kun nämä on nämä tähtikuviot niin jaettu 12 kuukaudelle aina, miten se taivaat niin muuttuu aina, kun kiertää sitten maa siinä tässä aurinkokunnassa. Kunnassa siinä, niin juutalaisessa kalenterissa ensimmäinen tähtikuvio, mistä alkaa kaikki, on neitsyt. Se on ihan niin kuin meillä alkaa tämä Uusi testamentti, alkaa neitsyt tulee raskaaksi. Ja se päättyy, se viimeinen tähtikuvio sieltä, se päättyy leijonaan. Ja taas ilmestyskirjasta me tiedämme, että Juudan leijona tulee takaisin. Eli se on tähtiinkin kirjoitettu, tämä ihan sama, mikä on Raamatussa. Niistä ei tietenkään voi ennustella, että miten se minuun vaikuttaa. Nämähän on sitten asia erikseen, semmoiset jutut. Mutta nekin jopa julistaa sitten. Ja ehkä nämäkin oli semmoisia, mistä Itämaan tietäjät tiesivät sitten. Sitten jotakin. Ja sekin on aika jännä, että nämä astrologit, kun ne ennustaa näitä, niin nämä on muuttuneet nämä koko niin maa-akselikulma ja muuta, että nehän on niin ennustaa, että monta tuhatta vuotta vanhojen mallien mukaan, että ok, sä oot skorpio, niin sä oot vaaka, niin sulla on nyt tämmöinen ja tämmöinen, mutta ne on oikeasti vaihtaneet paikkaansa ja muuttuneet. Mä kohta tuun siihen hieman, mutta yksi semmoinen asia, mikä mua kiinnosti tässä, niin tämä Kalevan miekka ja Otava. Minkä takia ne mainitaan Raamatussa? Tämmöinen tähtikuvia ja tämmöinen tähtiä muuta. Nimittäin mainitaan eskatologiassa 2 kertaa lopujen teksteissä. Seuraakkaapa ystävät, siinä niin mennäänpä pari paikkaa. Aamoksen kirja kuvaa sitten Herran päivää, eli kun Jeesus tulee takaisin ja tulee tuomitsemaan maan. Aamoksen kirja 5. luku kuvaa tästä. Siellähän on tuttu tämmöiset jakeet, miettikääpä, onko näillä mitään kaikua meidän päivään, jos luetaan vaikka jae 10 tuosta. Aamos 5:10. He vihaavat sitä, joka portissa oikeutta puolta ja totuuden puhuja on heille kauhistus. Onkohan tässä ajassa ollenkaan semmoinen totuuden puhujaan kauhistus? Kyllä me huomaamme, että tämä sopii tähän aikaan, mistä puhutaan tämä Herran päivä. Ja jakeessa 18 sanotaan, että voi teitä, jotka toivotte Herran päivän tulemista. Miksi on teille hyväksi Herran päivässä oleva pimeys eikä valkeus? Kuvataan, että se on hirveä tuomio. Totta kai se on maailmalle Herran päivä sitten. Ei se ole näille ollenkaan hyvä asia. Mutta tässä niitä on erikoinen asia. Samassa asiayhteydessä jakeessa 8 sanotaan, Aamos 5. Hän, joka on tehnyt Otavan ja Kalevan miekan ja muuttaa synkeyden aamuksi ja pimentää päivän yöksi ja kutsuu kokoon meren vedet ja vuodattaa ne maan pinnalle. Herra on hänen nimensä, hänen, joka äkisti tuottaa väkevälle hävityksi. Ja niin tulee hävitys linnoitukseen. Toinen paikka, joka liittyy tähän samaan, mä sitten avaan ystävät, niin Jesaja. Se sanoo tämä sama ja jälleen eskatologisessa kohdassa. Luetaanpa sieltäkin tämä. Jesaja 13 ja jae 9. Katso, Herran päivä tulee armottomana, tulee kiivaus ja hehku tekemään autioksi maan ja hävittämään siitä sen syntiset. Aamos 13. Sillä taivaan tähdet ja Kalevan miekat eivät loista valollansa, aurinko on pimeän nostessa ja kuu ei kirkkaana kumota. On oleva merkit auringossa, kuussa ja tähdissä, sanoi Jeesus eskatologisessa puheessaan lopuajasta. Me tullaan näkemään taivaalla muutoksia. Yksi semmoinen muutos, mikä tästä tekstistä voidaan nähdä, on Kalevan miekan muutos. Mikäs tämä Kalevan miekka on? No, varmaan kuullut semmoinen sana kuin Orion.
Se on jo tutumpi, meillä käytetään sitä. Se on yksi ja sama asia. Kalevan miekka, joka mainitaan monta kertaa Raamatussa ja eskatologissa. Siellä tulee tapahtua joku muutos. Siellä joku tähti tulee sammumaan. Tai joku muu tulee, joka ilmoittaa Jeesuksen Kristuksen paluuta ja tätä eskatologista täyttymystä. Se on erikoinen, että Agricola, eli meistä, joka valihti tämän nimen Kalevan tähän. Nähän niin tunnetaan, niin kuin mikä oli Koljatit ja nämä tämmöiset pahat jättiläiset täällä Israelin maassa, niin meillä kutsutaan niitä Kalevan pojiksi. Ja Kaleva, josta saadaan Kalevala nimikin sitten, niin se on niin Raamatun valossa, niin Kaleva kuvaa saatanaa. Saatanan miekka Orionissa tulee pimenemään. Se on aika erikoinen, että mainitaan tämä Kalevan miekka suomalaisissa käännöksissä. Tiedelehtihän nyt sitten kertoo, jos mennään vielä näihin tähtikuviin ja näihin, niin kertoo, että 40% ihmisistä uskoo astrologia ihmiskuvauksi. Taikausko lisääntyy valtavaa vauhtia nyt, kun usko Raamattuun vähenee. Että ihmiset uskoo näihin, että sä oot skorpioni, sä oot syntynyt sinä ja sinä aikana, sä oot tollanen. Ja ne uskoo sitten melkein kuin psykologin lausunnon siihen, että sä oot tollanen ja purkittaa siihen, että joo, mä oon skorpioni, mulla on sen takia tämmöinen luonne. Minäpä menen vähän pilaamaan, ystävä, sinun iloasi, jos sinä olet näihin horoskooppeihin mennyt sitten. Nimittäin tämä maa-akselikulma on muuttunut sillä, että oikeasti näitä, kun sanotaan 12 tähtikuviota, niin sinne on ilmestynyt, mistä sanotaan, tiedelehti puhuu 13 tähtikuvia. Siellä on yksi tähtikuvio, kun se on muuttunut sillä, että se on tullut näkyviin. Sitä on ollut vaikea vaan havaita. Nyt kun on paremmat kaukoputkit 1930-luvulla, ensimmäisen kerran löydettiin tuo valtava täällä astrologisessa kartassa tuo uusi tähtikuvio, jota ei näe, niin se on semmoinen kuin serpentaarius, käärmeen kantaja. Tämä käärmeen kantaja on ollut koko ajan piilossa tuo käärme tuolla astrologian viidakossa. Ja nyt se meneekin sillä, että esimerkiksi ne, jotka on syntyneet 29. marraskuuta vielä 17. joulukuuta, ne ovatkin nyt tämän uuden, niin kuin tähtitieteilijät tutkineet, niin tässä uudessa tähtikartassa, niin ne ovatkin tämän serpentaariuksen alla. Ja koko muukin kaikki on vaihtanut paikkaansa, että ne on ollut nämä horoskoopit koko ajan väärässä. Mutta siellä onkin todellisesti piilossa tämmöinen suuri, vaikeasti havaittava käärmeen tähti. Monelle on aika vaikea havaita, että horoskoopikki, vaikka ne on niin se seuralehen semmoinen pikkuinen juttu, kuinka siellä on pahaa kätkössä ja se suuri tähtikuvio, joka huijaa ja pettää ihmisiä. Näistä ei siis löydy apua, että me ruvetaan näistä etsimään meidän kohtaloamme, vaan Jumalan sanasta. Astrologia on koko ajan ollut väärässä ja pettänyt ihmisiä. Nyt se voidaan tieteellisesti todistaa, että se on ollut väärässä ja pettänyt. No milloinka se Jeesus sitten syntyy ja mistä me voitaisiin löytää siihen vinkkiä? Katsotaanpa sekin, kun nämä ensimmäiset tähtitieteilijät, jotka löysivät Jeesuksen, itämaantietäjät, joita Daniel oli opettanut, ilmeisesti olleet heidän päämiehenään ja opettaneet sitten paljon Jumalasta ja muusta, mutta tärkeä heiltä vielä puuttui usko Herraa Jeesukseen, niin kun kohtasivat Jeesuksen ja näkivät, niin Luukkaan evankeliumin kolmas luku kertoo jotakin, joka antaa yhden semmoisen vinkin, kun me päästään selvittämään tämän Jeesuksen syntymän ajankohta. Luukkaan evankeliumin 3. luku. Ja sieltä alusta. 15. keisarin Tiberiuksen hallitusvuonna, kun Pontius Pilatus oli Juudean maaherran ja Herodes Galilean neljännesruhtina ja hänen veljensä Filippus Iturean ja Trakoniitin maan neljännesruhtina ja Lysanius Abilenen neljännesruhtina siihen aikaan, kun Hannas oli ylimmäisenä pappina ynnä myös Kaivas, tuli Jumalan sana Johannekselle Sakarian pojalle erämaassa. Me tiedämme, että Johannes Kastaja syntyi puoli vuotta aikaisemmin kuin Jeesus. Ja se näkyy Uuden testamentin siellä ihan tekstissä, kun Elisabetti ja ne äitinsä sitten, Johanneksen äiti. Niin 15 vuosi oli menossa siinä vaiheessa keisari Tiberiuksen hallitusaikaa. Ja Johannes Kastaja mitäkin ilmeisemmin aloitti 30-vuotiaana juutalaisen lain mukaan pappeustyönsä. Eli 15 vuotta otetaan pois 30 ja toiset 15 vuotta. Ja mennään takaisinpäin tätä hallinta-aikaa, niin keisari, tässä sanottiin, että oli 15 keisari Tiberiuksen hallitusvuosi, niin
hän aloitti vuonna 14. Eli me mennään miinus yhteen ynnä nolla vuosi, eli miinus kahteen. Miinus kaksi löydetään tästäkin se vuosi, jolloin Jeesus syntyi. Sen verran täynnäköisesti meidän kalenteri heittää. Samoin sitten tämmöinen harhaoppien metsästäjänä tunnettu, kyllä minä en ole ensimmäinen, harhaoppien metsästäjänä tunnettu Iran ajos, joka eli 130-202, mainitsee myös Jeesuksen syntymäksi Augustuksen 41. hallitusvuoden, eli 2 EKR. Samoin Tertullianus, että se oli 28. vuosi Kleopatran kuolemasta, ja Kleopatra kuoli 30 vuotta ennen Kristusta, eli miinus 2 EKR, ynnä kirkkohistoriat Eusebius. Niin tämä on hyvin vahvat merkit, että se on 2 vuotta ennen Kristusta, kun tapahtui tuo, ja silloin oli todennäköisesti tuo konjunktio siellä taivaalla, jota ne seurasi. Tapahtuukohan viimeisenä päivinä, että voisi näitä Itämaan tietäjiä, tämmöisiä noituudesta ja tämmöistä kääntyviä, jotka on vähän tähtitiedettä ja muuta etsineet vastauksia, voisiko sieltä pelastua vielä? Katsopas Babyloniaa, kuvataan viimeisten päivien Babylon. Ja mä itse asiassa uskon, että tämä kuvaa hyvin vahvasti Amerikkaa, tämä Jesaja 47. Siellä kuvataan tämä Babylon, niin me löydetään nuo samat tietäjät sieltä. Ne vieläkin etsii vastauksia. Katoppas täältä. Jesaja 47. Ja sieltä jae 13. No, otetaan tuosta jae 12. Astu esiin loitsuinesi ja paljoine velhouksinesi, joilla olet vaivannut itseäsi nuoruudesta asti, ehkä hyvinkin saat avu, ehkä herätät pelkoa. Sinä olet väsyttänyt itsesi paljoilla neuvotteluillasi. Astuko esi, auttako sinua taivaan mittaajat. Huomaattoman Babyloniasta kuvat. Lopun aikana tulee olemaan. Tämä erityisesti niin liittyy Amerikkaan. Tämä kans, jota mä avasin jotakin aikoja sitten, tulee erityisen paljon tätä taivaan mittaajia, tähtien tähystejä, jotka kuulta ilmoittavat, mitä sinulle tapahtuvaa. Ja niitä horoskooppeja. Näihin ihmiset luottavat. Ja tämmöiseen lopun aikana nämä tulee olemaan siellä isossa luottamuksessa. Niin se on valtava asia, kun näitä entisiä New Age-ihmisiä alkaa tulemaan usko. Anteeksi, kun yskittää ystävä, kun mulla on ollut tämmöistä flunssan tapasta ja se ryittää. Muistatteko, muutama vuosi sitten, kun minä käsittelin tässäkin piirissä Helsingin Sanomien juttua Noidat keskellään. Ja se uutisartikkeli Helsingin Sanomista kertoi, kuinka feministi toisen jälkeen julistautuu noidaksi. Se oli vihollisen pelivuoro. Sitten tuli Jumalan pelivuoro. Mulla on tässä Helsingin Sanomien artikkeli Herran haltuun. Kuunnelkaapas, mitä nyt Jumala on tehnyt. Herran haltuun. Viime vuosina sosiaalisessa mediassa on hämmästelty uushenkisyydestä ja joogasta ammentaneita vaikuttajia, jotka vastustivat jyrkästi koronarokotteita. Nyt he ovat löytäneet uuden suunnan, kristinuskon. Keväällä 2022 joukko suomalaisia sosiaalisen median vaikuttajia löysi Jeesuksen. Tämä on Helsingin Sanomien juttu 2 päivää sitten. Kuvapalvelu Instagramin kuvavirtaan alkoi ilmestyä ristejä, raamatun säkeitä ja nuorten naisten julistusta Jumalan pelastuksesta. Eräs todistus. Viime keväänä aloin tosissaan rukoilemaan Jumalalta sitä, että hän näyttäisi minulle totuuden New Ageista. Ja sen hän teki. Sain kokea todella järisyttävän uninäyn, jossa näin, että eräs energiahoitomenetelmä, jota olin harjoittanut, kirkastaa yhteyttäni saatanaan. Tuntiessani helvetin lieskat jalkojeni alla ja Kristuksen verta vuotavat naulareijät kämmenissäni, tiesin, että minun oli luovuttava kaikesta uushenkisyydestä, eräs naisista kirjoittaa Facebookissa. Ja sitten tämä artikkeli jatkaa, ja Helsingin Sanomat ei muuten tykkää yhtään tästä, kun näitä tulee uskoa. Täällä on asiantuntijat, kirjoittajat, hirveitä tekstejä, mutta me jätetään ne väliin. Minä luen, ystävä, sinulle tämä, mikä on niin merkittävää tässä.
nämä faktat, joita he voi kieltää. Tässä kerrotaan, miten nämä tulee uskoon. Tuleeko näistä liberaaleja? Kuunnelkaapa. He itse kutsuvat uskoon tuloa silmien avautumiseksi ja heräämiseksi. He pohtivat uskoasioita pitkissä ja polveilevissa monologeissa sosiaalisen median tileillä. Päivityksiä julkaisevat etenkin 20-40-vuotiaat naiset, jotka haluavat analysoida prosessia yhdessä yleisönsä kanssa. Ja Jukka muistaa, kun minä sanoin joitakin aikoja sitten, että Jumala nostaa näistä naisista vastaliikkeen vielä feministeille ja näille noidille, kun kävimme silloin, ja näin on käynyt. He jakavat neuvoja toisille, Helsingin Sanomia juttu jatkaa. Tyhjennä kotisi New Age-tavaroista ja kirjallisuudesta. Heitä pois tai polta, ei myydä eksytystä eteenpäin. Kiitos Jumalalle. Ja täällä sitten analysoidaan ja käydään tätä ja kerrotaan, minkälaista näiden usko on. Moneen uskoon tulleen naisen raamatun tulkinta on huomiota herättävän tiukka. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen suhtaudaan vähintään nuivasti. Abortti tuomitaan jyrkästi. Kiitos Herralle. Ja sitten kerrotaan tästä. Yhdysvaltalainen keulakuva kirjoittaja luennoitsija Doreen Virtue 2010-luvun puoliväliin saakka oli yksi tunnetuimmista uushenkisistä kirjailijoista erikoisalanaan enkeliterapia. Sitten Virtue tuli uskoon. Nyt hän sanoi, että New Age on sokerikuorrutettua satanismia. Kiitos Jumalalle todistuksesta. Luetaanpas vielä yksi hyvä asia, mikä tässä artikkelissa oli. Yhdysvalloissa ne kirkot, joiden jäsenmäärä kasvaa, ovat usein evankelisen herätysliikkeen kaltaisia seurakuntia. Näissä seurakunnissa raamattua ja etenkin sen lopuajan tapahtumia tulkitaan kirjaimellisesti. Oli aika mielenkiintoinen artikkeli, että miten Jumala on ruvennut pelastamaan täältä. Jopa Helsingin Sanomat myöntää, että nuoria naisia on ruvennut tulemaan uskoon uushenkisyydestä ja vapautumaan. Ihan niin kuin nuo Itämaan tietäjät aikanaan löysi Jeesuksen. Ja ihmiset todella etsii vastauksia. Mitä Jumala sanoo tämmöiselle, joka etsii vastauksia vaikka meidän aikana? Niin Jeremian kirja 33 luku. Kuuntelepas tästä. Mitä Jumala sanoo tässä? Jakeesta. Ja otetaan tuosta alusta Jeremia 33. Herran sana tuli Jeremialle toistamiseen, kun hän vielä oli suljettuna vankilan pihaan. Se kuului näin. Näin sanoo Herra, joka sen myös tekee. Hän vapauttaa. Herra, joka valmistaa sen, hän kuoli ristillä meidän edestä, ja vahvistaa sen, hän nousi kuolleista. Herra on hänen nimensä, Jeesus Kristus. Huuda minua avuksesi, jotain sun täytyy siis tehdä pelastuakseen. Huuda minua avuksesi, niin minä vastaan sinulle. Niin kuin nainen oli rukoillut, mikä tässä New Ageissa totuus, niin oli saanut nähdä näyssä, että saatana ilmestyi siinä ja se paljastui saatanaksi. Ja ilmoitan sinulle suuria ja salattuja asioita, joita sinä et tiedä. Tämä kaikki, nämä salatut asiat, nämä mistä sä oot ollut tietämätön, joka on sulta peitetty, avautuukin sinun silmiesi eteen. Ja, mutta kenelle se avautuu? Voitko sinä olla niin kuin se Itämaan tietäjät, että ne löytävät Jeesuksen? Mikä se sitten se sinun tähtesi onkaan, joskus se tähti, joka vie meidät Jeesuksen tyköissä, saattaa olla nimeltään konkurssi. Sen nimi voi olla avioero, se voi olla kipeä sairaus, tai sitten oma pahatteo, tai joku ilmestys tai joku muu, joka herättää se sinun tähtesi. Niin se vastaus on aina Jeesus. Niin tuossa sanottiin, että huuda avuksesi. Ihminen, joka huutaa, on tosissa. Minkälainen on totinen uskoon tulo? Minäpä ystävä kerron sulle yhden miehen, joka mulle soitti ja toinenköisesti on tuossa tulee muutto avuksi sitten, kun mä muutan tuota niin Tampereen suunnalle tässä vuodenvaihteessa, niin siinä soitti mulle mies, joka on entinen muslimi ja todellinen kristitty ja oli jo hyvässä hengessä ja juteltiin, niin
hän tuli uskoon ja hän oli sitä ennen meinannut, että hän ihan tosissaan alkaa islamia. Oli päättänyt, että mä rupian nyt oikein kunnon muslimiksi ja tällainen. Niin unessa ilmestyi hänelle saatana, jolla oli kädessä kuun sirppiä tähti. Ja hän kauhussaan aamulla heräsi ja kaiveli sieltä sitä raamattua, jonka oli yksi uskoveli antanut sille, uskovainen kristitty, niin antanut tälle vähän kiinnostuneelle raamattua. Ja tuli hätää siitä, kun ilmestyi, niin hänellä oli sitten tatuoituna käteensä. Oli tatuoituna sirppi ja tähti, Turkin lippu. Ja kun hän ymmärsi, että tämä on saatanasta, ja hän otti tosissaan uskon, niin tiedätkö mitä hän teki? Hän otti hiomapaperia ja hankas irti sen tatuoinnin. Voit kuvitella, että saattoi olla kipiääkin. Huomaako, kuin tosissaan hän otti sen asian. Hän lähti etsimään ja hän löysi. Hän sai tulla uskoon Herraan Jeesukseen. Ja nyt teki auttaa mua muutossa ja kiitos Jumalalle. Ystävä, minä luen viimeisen paikan täältä. Ja Matteuksen evankeliumi, toinen luku. Täällä viimeinen maininta Itämaan tieteestä. Mitä heille tapahtui? Mitä Jeesus muutti heissä? Matteus 2, mistä luimme aikaisemmin. Matteuksen evankeliumi, toinen luku ja jae 12. Ja Jumala kielsi heitä unessa Herodeksen tykö palaamasta. Älä enää mene Egyptiin, älä enää mene kapakkaan, äläkä enää syntiä. Ja he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Unessa ilmestyi heti Jeesuksen kohtaamisen jälkeen, kun he olivat sitä omaa tähteänsä seuranneet ja löytäneet Jeesuksen Kristuksen. Suunta muuttui, ei palattu enää siihen takaisin, vaan kääntyi uusi alku. Ja näin Jeesus Kristus antaa meille uuden alun, niin kuin joulukin aina on vuoden vaihteessa ja se pimeä jakso alkaakin kääntyy jälleen valoisaksi ja alkaa uusi vuosi. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Aamen. Oh.